Venäjällä riittää hyviä miesluistelijoissa. Tässä heistä yksi Roman Serov, 22-vuotias luistelija Moskovasta. Hänkin Viktor Kudryavtsevin valmennettava ja hän johtaa kilpailua lyhyt ohjelman jälkeen. Musikaalista Chess, musiikki tähän vapaa-ohjelmaan. Suuria kansainvälisiä merittejä vielä. Kaksi kertaa Venäjän mestaruuskilpailuissa viides. Komeasti kolmoisyhdistelmällä aloittaa. Tosi jälkimmäiseen tuli kahdelle jalalle alas, mutta hyvä alku tähänkin ohjelmaan. Ja jatkuu kolmoisluts kaksoistulppiyhdistelmällä. Muistamme, että miesten vapaa-luistelussa luistelija voi toistaa vain kaksi valitsemia kolmois- tai neloishyppyä. Erittäin vaativa kolmoisakseli, joka oli yhdistetty tuohon linjaan liukkuun. Roman Serovin kohdalla voidaan todeta, että tuo loistava tekniikka näkyy niin pirueteissa askelissa kuin hypyissä. Ja tuo tasapainoinen kokonaisuus syntyy. Serov haastaa nyt ilman muuta Vasilevskin kilpailun johtopaikalla, ja saattaa olla, että nimenomaan tuo esittämispuoli on se, joka hieman kokeneeman, hieman vanhemman Serovin nostaa tässä nyt ykköseksi. Tässä oli kypsää, todella rauhallista ja silti toki kova vauhtista luistelua
sisältäen nuo vaativat kolmoisakselhypyt ja toinen niistä erittäin vaativasti vielä askelin liitettynä. Tästä näemme kolmoisaksel. Ja tuo kolmas tulppi, jossa aivan oikein havaitsi tuon pienen alastulon virheen. Tässä Piu Valtmäe, hän on valmentaja Viktor Kudryavtsevin valmentajakollega ja huoltaa huistelijoita täällä. Ja tässä pisteet, jotka ilman muuta nostavat Roman Zerovin kilpailun ykköspaikalle tässä vaiheessa ja täysin ansioista 5-7, jopa 5-8 esittämisestä. Ne ovat kansainvälisen luokan pisteitä.